Surffailin tuolla netissä, niin huomasin tuossa yksi päivä, että Motonetillä on 30-vuotias synttärit. Ja sen kunniaksi niillä oli siellä alennusmyynnissä kaikenlaista tavaraa. No minäkin sitten ajattelin, että tilaanpa sieltä sitten kaikenlaista tavaraa. Mutta niin siinä kävi, että tilasin monia tuotteita ja varmaan, olisiko peräti ollut suurin osa niistä, että ei ollut alennuksessa, mutta osa oli synttäreiden kunniaksi alennusmyynnissä. Ja nyt oikeasti niin mä en kyllä ihan tarkkaan muista edestä, mitä mä oon tilannut. Joitakin muistan, mutta en muista, mitä tilasin. Tää on vähän niin kuin jouluna, että kun avaa pakettia, niin ei tiedä, mitä sieltä löytyy. Mutta tietysti sillä erotuksella, että sitten kun mä näen sen tuotteen, niin tulee mieleen, että ai niin, tämänkin mä tosiaan sitten tilasin. Mutta ne synttärit jatkuu siellä vielä jonkin aikaa. En muista tarkkaan, mihin päivään asti ne jatkuu, mutta käy sinäkin kattoo, jos tarvii jotakin tilata. Mulla se meni nyt tuohon työkalupuoleen muistaakseni kuitenkin sitten lähinnä, että työkaluja tuli tilattua. Mutta mitä, niin katsotaanpa nyt mitä näistä paketeista löytyy. Tuolla ekassa litteessä paketissa oli tämmönen kaarisaha, 24 tuuman kaarisaha. Tuonne lähinnä tonne halkohommiin saa sahailla halkoja ja muuta sen tyyppistä sahailua varten tämä on. Ei ole tällaista ollut ennen, niin nyt tuli tämäkin sitten hommattua. No sitten katsotaan mitä tältä toisesta laatikosta löytyy. Polkupyörähommiin löytyy tuommoinen polkupyörän pesuharja sarja. Kolme tämmöistä pientä harjaa polkupyörän pesua varten. Käteviä. Sitten on tämmöinen LED-valon heitin. Tuolla kun tekee töitä vähän hämärämmässäkin joskus, niin tämä voisi olla ihan hyvä. Testataan kohta, tuleeko siihen valoa ensinkään. Pinsettisarja. Mulla on yhdet pinsetit. Erittäin huonot sellaiset mun mielestä. Tässä on nyt setti. 4 erilaista pinsettiä. Joskus aina tarvii näitäkin. Sitten tällainen pikkainen rasia, tämmöisiä pieniä pultteja, muttereita, prikkoja. Erilaisia näpertelyhommia. Pieniä pultteja. Sitten tilasin vähän koemielessä tällaisen säilytyslaatikon. Tämä oli tämmöistä, siellä oli eri kokoja, tämä taisi olla sieltä pienimmästä päästä tätä mallia. Tuonne varastoon säilytyslaatikoita. Otin tämän pienimmän ja halvimman tällainen koeluontoisesti ja mahdollisesti tilaan sitten vähän niitä isompia, jos totean tämän hyväksi. Ainakin vaikuttaa ihan jämerältä pätevältä laatikolta tuommoisen säilytyshommiin. Vesitiivis laatikko. Työhanskoja. 2 paria. Mulla ei ole kunnon työhanskoja. No yhdet on, mutta ne on mennyt aika huonoon kuntoon. Niin. Näitä hommasin sen takia. No toinen pari on tämmöistä ohuempaa materiaalia. Ihan tämmöistä perusnäpräilyä varten. Ihan sopivaa kokoa näyttää oleva. Toinen on sitten vähän tämmöistä talvimallia. Vähän enemmän vuorausta. Talvella sitten voi näitä käyttää. Vaikka lumihommissa. Sitten on tämmönen Bahkoon pyörä työkalusarja, taas pyörähommia, siinä on oikein pyörän kuvakin, niin polkupyörä korjaushommiin tarkoitettu työkalusarja, useampia työkaluja tässä, kaikenlaisia ristipäämeisseliä, tasapäämeisseliä, kuuskulma-avaimia, niin edelleen hylsyjä. Kaikenlaista tämmönen kuljetuspussi mukana. Voi sitten pitemmälle pyörälenkille ottaa vaikka mukaan varmuuden vuoksi. Ja vaanhan tätä käyttää muuhunkin hommaan. Siinä on näköjään tämmöistä lista-avaintakin muttereille. No muuhunkin hommaan tää käy. Kätevä pieni setti. Sitten oli tällainen tarkkuustyökalusarja. Sillä nimellä taisi olla. Tarkkuusmeisselisarja tuossa lukee. Hyvin pieni. Pienikärkisiä
ruuauskärkiä ja tuossa nyt tuo meisseli ja jatko varsinkin sinne. Tämä jää ehkä tänne sisälle, en vie sitä tuonne ulkovarastoon, tänne sisälle tämmöisiin näpräyshommiin. Pieniä ruuja, kun tarvii käsitellä, niin tällä se sitten onnistuu. Ehkä kätevämmin kuin jollain akkuporakoneella tai jollain. Varsinkin noissa jossain pienissä elektroniikkahommissa tai muissa, niin voi olla ihan kätevä ja pätevä. Sitten on ihan perinteinen hiomakivi. Kaksi eri karheutta, vähän sileempi ja vähän karhempi. Tuommoisiin terotushommiin tämä on, puukon terotukseen tai muu. Sitten on tällaista yleisvoiteluainetta, RVS, Premium Universal Oil, Premium yleisöljy, erilaisiin öljyämistarkoituksiin. Sanotaan nyt vaikka se mun pensasleikkuri, akkukäyttöinen pensasleikkuri, niin sitä en terää. Ohjelmiin sanottiin, että kannattaisi öljytä ennen käyttöön, niin tätä kun vähän suihkauttaa, niin se on ainakin yksi kohde. Ja vielä polkupyörähommia yksi tuote. Siman on tämmönen ketjuvoiteluöljy. Pyörän huoltokin täytyy tässä ruveta harrastaa entistä enemmän kuin uusi hyvä pyörä, niin pitäisi muistaa huoltaa sitä, että se pysyy kunnossa. Ketjujen voitelu lienee yksi osa pyörän huollossa, niin tämmöisenkin sitten tilasin. Shimano, sehän on tunnettu merkki. Luulisi olevan ihan hyvää. Mitäs nää sitten maksu? Käydäänpä pikaisesti läpi. Polkupyörän työkalusarja 4,99. 5 euroa, erittäin edullinen. Sitten tuo LED-valonheitin 7,99. Työkäsineet. Kumpa nää on? Nää on eri merkkiä, ei kun samaa. Nämä on ilmeisesti tuo 3,99, erittäin halvat. Nämä talvimallit sitten 9,90, vähän kalliit. On ne vähän järeämmätkin. Sitten toi säilytyslaatikko 8,99, 9 euroa. Tarkkuusmeisseli sarja 4,99, vitosella tällainen, ei paljon maksa. Hioma kivi 3,99. Sitten on pinsetit, eli Atula-sarja 4,99. Sitten tuo kaarisaha, tuolla piilossa, on 9,99, eli kympillä lähti se. Sitten tämä lajitelo on näitä pikkupultteja, muttereita, prikkoja, 3,99. Sitten tuo Shimanon öljy, eli toi ketjuöljy, niin 7,90, se on pikkupullo, kuitenkin 7,90, aika paljon. Sitten nämä harjasarja, 6,99, ja sitten tuo suihkutettava yleisöljy, niin 14,90, tämä oli koko setin kallein, tämä pullo. Ja pakkaus ja rahtimaksuja 1 euro. Olisiko tuo ollut joku synttärihommaa? Toivottavasti oli vain 1 euro, en muista. Mutta yhteensä näistä kertyi 94,60 tästä setistä. Katsotaanpa, miten se tuo LED-valo toimii, vai toimiiko se ollenkaan. Täällä ollaan pistorasian äärellä. LED-valo on otettu pois pakkauksesta. Johto on lyhkäinen, tuommoinen 0,5 metriä. Tässä on tämmöinen tuki, sen saa pystyyn. Minkä näköistä virtakytkintä ei tässä näytä olevan, eli tökätään vaan johto pistorasiaan ja katsotaan miten käy. Wow, kyllähän se syttyy. Kirkas on näin lähietäisiltä ainakin. Kyllä tällä valaisee varmasti, kun tarvii vähän työvaloa. Lisää valoa. Saa nähdä, miten sitten käytössä kestää. Kyllä nyt ledien pitäisi kestää ihan ok. Kyllä tällä pärjää tämmöisessä pikkuhommissa varmasti. Näin tuli taas ostettua kaikenlaista roinaa.
En tiedä, onko ne kaikki ihan niin tarpeellista, mutta kyllähän miehellä täytyy olla työkaluja, vaikka ne niin tarpeellisia aina olisikaan. Mutta kyllä mä yleensä ostan sellaisia, mitä mä oikeasti sitten tarvin ja käytän. Näille on varmasti kaikille käyttöä, ainakin joskus. Huomenna pitäisi kuvailla varmaan taas naapurin isäntien uutta videota. Se nyt ei varmasti huomenna vielä tuu YouTubeen, en tiedä milloin tulee. Jos päästään se edes kuvaamaan, toivottavasti päästään, mutta pysyppä kanavalla. Tilatkaahan kanavaa, ihmiset. 1000 tilaajaa lähestyy koko ajan. Sinne kun päästään, niin sitten laitetaan joku huvittava moka-video kaikkien näköiselle. Morjens!